Hyvää huomenta. Huomenta myös sinne etäyhteyden päähän. Markuksella oli hyvä avaus. Tähän voisi niin kuin jatkaa, että aina kun käy maatalouspolitiikasta ja maatalouspolitiikan muutoksista kertomassa, niin on vähän semmoista masokisti hommaa, että yleensä sieltä kuulee sen, että mikä on maatalouspolitiikassa pielessä, ja sitten kun sitä lähdetään seuraavalle kaudelle uudistaa, niin yleensä kaikkia muutoksia vastustetaan, että se vanha olikin ihan hyvä. Et se niin kuin, viime vuosi oli taas vähän sitä, ja nyt tässä sitten muutama vuosi totutellaan, ja kun seuraava ohjelmakausi tulee, niin sitten varmaan on se sama tilanne. Mutta mun esitys nyt on pääosin sitten taas sellaista, että se ei nyt liity niin kuin tämän kevään tukihakuun tai tähän peltotukihakuun, mikä nyt keväällä alkukesästä on, että on semmoista niin kuin yleistä höpinää siitä, että miten nyt on mennyt tai mitä kenties on tulossa. Et sinälläänhän, jos ajattelee sitä niin kuin maatalouspolitiikan rahoitusta ja sitä, että miten niin kuin vuosien saatossa järjestelmä on muuttunut, niin toisaalta se niin kuin rahoitus on ollut hyvin vakaata. Et jos lähtee ihan sieltä vuosituhannen vaihteesta, niin siinä on ollut sitä kansallista rahaa noin 1 miljardi euroa ja sitten EU-varat päälle. Et semmoinen 1,7-1,8 miljardia se on ollut joka vuosi, mutta että kohdentaminen, ehdot on niin kuin muuttunut moneen kertaan, ja tietysti me sitten pyritään pitää, että se niin kuin alueellisesti ja sektorikohtaisesti jakautus niin kuin tasaisesti. Välillä ehkä onnistutaan paremmin, välillä heikommin, ja sit siihen liittyy se, että kun se on nimellisesti samalla tasolla, niin kyllähän nämä niin kuin menneet 2-3 vuotta niin on syönyt niitä tukieurojen ostovoimaa niin kuin todella paljon, koska ei niissä ole mitään niin kuin inflaatiota huomioida. Että se olisi ohjelmakaudeksi käytännössä niin kuin sovitaan EU-päässä ne pelisäännöt, ja siihen lukitaan sitten se kansallinen rahoitus, ja sillä niin kuin joudutaan sitten menemään. No, muutama sana nyt tuosta viime vuodesta, kun se oli ensimmäinen vuosi tätä uutta ohjelmakautta, ja siellä on taustalla nyt kuitenkin sitten se kansallinen CAP-suunnitelma, jossa on pitänyt aika paljon ennakoida niitä pinta-aloja, että mitä tulee pakollisiin toimenpiteisiin tai miten viljelijät valitsee vapaaehtoisia toimenpiteitä, ja sitten osassa on lukitaan se yksikkötuki, että se tavallaan näyttäytyy viljelijälle silleen, että se on niin kuin hallinnon murhe sitten, että mistä ne rahat kerätään tai tuleeko ne käytettyä, mutta sitten osa tuista on taas sellaisia, että sinne niin kuin lyödään niin kuin kiinni se niin kuin toimenpiteen kokonaisrahoitus, ja sitten se, että kuinka paljon sinne tulee yksiköitä, eläimiä tai hehtaareita, niin ratkaisee sitten sen yksikkötuen. Ja se nyt on jonkin verran niin kuin aiheuttanut parran pärinää tässä tämän talven aikana, että se ei niin kuin viljelijöiden mielestä nyt mennyt ihan niin kuin sen ajateltiin menevän. Ja sitten yksi on se, että mitä nyt on varsinkin tuolta Etelä-Suomesta kuullut, että kun sanottiin etukäteen, että rahat säilyy ennallaan, että sitten kuitenkin tilatasolla näyttää siltä, että semmoinen 15-20% on tukisummat pienentynyt, niin siihen on ehkä kaksi niin kuin selittävää tekijää. Peltopuolellahan tilanne on ollut se, että periaatteessa niin kuin parhailla alueilla on ollut viime vuoteen tai toissa vuoteen asti niin kuin parhaat tukitasot. Et etelässä oli pinta-alatuet niin kuin korkeammat kuin mitä ne oli pohjoisessa. Ja tämä ohjelmakausi on ensimmäinen siinä mielessä niin kuin tasa-arvoinen, että se on niin kuin riippumatta siitä, että missä päin maata on, niin peltotuet on lähtökohtaisesti niin kuin samat. Eläinpuolella on niin kuin vähän eri tilanne riippuen niin kuin tuotantosuunnasta. Mutta että sitten moni unohtaa mun mielestä sen, että kun ne vertaa vuosia 2022 ja 2023, niin 2022 vuonna oli huoltovarmuuspaketti ja luonnonhaittakorvauksessa 50 hehtaarille niin kuin ylimääräistä. Niin se vertailu pitäisi tehdä vuoteen 2021 eikä 2022, niin siitä saa paremmin selville sen, että mikä se tukimuutos on. Ja sitten pitäisi vielä sen päälle huomioida sitten tämä maksatusaikataulun muutos, että kun osa siirtyi 23 vuodelta sitten 24 vuoden puolelle. Mutta lähtökohtaisesti rahathan säilyi suurin piirtein ennallaan, että siellä oli se parikymmentä miljoonaa niin kuin miinusta, jos vertaa sitä niin kuin
perustasoa, mitä 22 ja 23 oli, ja tämä 23 käytännössä nyt on sitten niin kuin 24 on olla niin kuin samalla rahoitustasolla, mutta että kun tuolla toi kasvu tapahtui tietyllä tavalla noissa vapaaehtoisissa toimenpiteissä, että sillä oli tuo luomu- ja eläinten hyvinvointikorvaus. Ja mulla nyt eläinten hyvinvointikorvauksesta on vielä tarkkaa tietoa, että mikä se määrärahamenekki on, mutta että se nyt näyttää siltä, että se toi 74 miljoonaa on aika lailla niin kuin täyskäytössä. Että siellä on niin kuin tietysti sitten tuotantosuunnittain eroja, että ehkä niin kuin nautapuolella, maitopuolella sitoumusaste ja määrärahamenekki on suurempi kuin mitä ennakoitiin, mutta että sitten siellä on ehkä yksi maasten puolella on vähän niin kuin pienempää se sitoutuminen ollut kuin mitä on niin kuin ajateltu. Mutta että kyllähän suurin muutos sitten on tuolla luomussa, että kun se luomumarkkina ei hintojen nousun myötä vetänyt ja pinta-alat varsinkin kotieläinpuolella niin kääntyi laskuun, niin ei se tuo määrärahan käytön kasvu niin kuin toteudu ainakaan tässä ohjelmakauden alkuvaiheessa. Toinen on sitten tuo ympäristökorvaus. Siellä oli aika paljon isoja, tai sanotaanko näin, että oli aika isoja painotuksia joissakin lohkokohtaisissa toimenpiteissä, että esimerkiksi niin kuin maanparannuskasveissa pinta-ala oli ennakoitu aika suureksi ja toteuma oli selvästi pienempi. Sitten toisaalta taas esimerkiksi suojavyöhykkeissä niin tavoite oli pienempi kuin mitä se edellisen kauden pinta-ala oli, mutta että se toteuma jäi niissä suojavyöhykkeissä todella vaatimattomaksi. Että sitä nyt ei onneksi ole julkisuudessa kauheasti käyty keskustelua, mutta siitä se niin kuin tippui niin paljon, että se olisi niin kuin imago-ongelma meille, jos siitä haluttaisiin retostella. Ja sitten ne ympäristösopimukset oli yksi, että siellä oli aika kova kasvutavoite ja lähtötasokin jo selvästi korkeampi kuin mitä oli niin kuin se aiempi sopimusala. Ja nyt sitten kun tuli nämä katselmukset ja tarkemmat määrittelyt, niin se pinta-ala siellä pienenee niin kuin selvästi, niin tavallaan näissä tuki- ja korvausmuodoissa niin kuin tulee sitten ehkä sitä pienennystä tuohon, mitä tuo luku näyttää, että varmaan se toteuma viime vuoden puolelta jää pikkasen alle tuon 1,7 miljardin. Ja sitten paljon on herättänyt edelleen jälkikeskustelua tämä luonnonhaittakorvauksen kotieläinkorotuksen kompensaatio. Tämähän nyt on enemmän tämä dia koskee Etelä-Suomea, kun täällä on noin eläinpalkkiot ja peltokasvipalkkiot suorien tukien puolelta, mitkä pääsääntöisesti maksetaan tuonne AB-alueelle, niin siellä tämä on aiheuttanut enemmän keskustelua kuin ehkä pohjoisen puolella. Että täällä on tilanne ollut selkeämpi ja sitten tietysti yksi maaset on niin kuin oma lukunsa, että siellä se kompensaatio piti tulla sitten niin kuin eläinten hyvinvointikorvauksen kautta ja sitten toisaalta myös investointituet oli siellä niin kuin se väline, mutta että investointitukihan kohdistuu vain osaan tiloista. Ja tavallaan sikapuolella investointitukien avustustaso ja siipikarjapuolella niin se nousi siitä aiemmasta ja siipikarjapuolella niin kuin huomattavasti. Mutta eläinten hyvinvointikorvauksessa siellä on niin kuin vaikea nähdä, että se niin kuin kompensaatio, poliittisesti luvattu 50% kompensaatio toteutus. Mutta että pohjoisen puolella maidolla ja naudalla niin käytännössä puolet noista summista, mitä siellä toi on 2019 luku ja sitten oli valmistelussa käytössä 2020 vuodenkin määrärahat, niin puolet niistä kotieläinkorotuksen summista on lisätty niihin tuotantosidonnaisiin tukiin, mutta sitten tilatasollahan se vaihtelee, että mikä on eläinten ja pinta-alan suhde, että tuleeko se kompensaatio vai ei. Ja sitten etelässä on käyty, kun siellä yhdistettiin emolehmät ja lypsylehmät samaan palkkioon, että ne on niin kuin samanarvoisia ja siellä aika paljon nyt sitten ehkä petti vielä ne laskentaodotukset, mitä tuolloin 2021 tehtiin, niin siellä on ihan oikeutetusti se maitosektori ollut vähän niin kuin liikkeellä sen takia siitä, että pitäisi saada parempi kompensaatio siihen. Et niillä oli toi 30,5 miljoonaa aiemmin sen määrärahaa, niin se toteuma nyt sitten, mitä sinne maitosektorille tuon yhdistetyn palkkion kautta jää, niin se jää, tai menee, niin se jää alle 30 miljoonaan, että ne ei saanut käytännössä kompensaatiota siitä 5 miljoonan poistumisesta niin ollenkaan.
No sitten suorissa tuissa, eli täällähän on, ei nyt ole sitä kuvaa siitä, että mitä kaikki enää niin sanotut ykköspilarin tai suorat tuet, EU:n kokonaan maksamat tuet pitää sisällään, mutta siellä on tämä perustulotuki, sitten uudelleenjakotuki, nuoret viljelijät, se EU-osuus, sitten siellä on ekojärjestelmä ja sitten on tuotantopalkkioita peltopuolelle ja eläinpuolelle. Ja eläinpuolellahan nyt on pohjoisen puolella ainoastaan niin kuin sonneille ja sitten noi teuraskaritsat ja teuraskilit, niin niille maksetaan niin kuin tuotantopalkkioita, että muut rahoitetaan kansallisten tukien kautta. Ja nämä on nyt niitä, että missä määritellään niin kuin määrärahat tukimuodoittain niin kuin miljoonissa euroissa ja sitten, että paljonko on hehtaareita tai eläimiä, niin ratkaisee sen yksikkötuen. Ja sitten vielä se, että tuo perustulotuki on tavallaan semmoinen joustava elementti, että jos esimerkiksi ekojärjestelmässä on pinta-alaa niin paljon, että se määräraha, mikä sinne ei riitä, niin sitten tarkoittaa sitä, että perustulotuesta joudutaan sitten leikkaamaan kaikilta ja siirretään sinne ekojärjestelmän puolelle. Ja siinä niin kuin viime vuoden osalta oltiin aika lailla niin kuin hilkulla sen tilanteen suhteen, että nippa-nappa niin kuin oltiin siinä tilanteessa, että ne noi perustulotuen rahat, että sieltä hieman piti sitten siirtää sinne ekojärjestelmän puolelle. Mutta nuo on mun viime vuoden kalvosta ja nyt pohjoisen osalta muistaakseni tilanne on se, että toi 115 euroa, mitä nyt vuosi sitten arvelin, niin se pikkasen ylittyy, mutta ei niin kuin kovin paljon, että olisiko se joku 117-118 euroa, mikä se perustulotuen lopullinen taso on. Mutta että uudelleenjakotuki toteutuu aika tavalla sen ennusteen mukaan, että se meni pikkasen yli 18 euron. Ja nuorille muistaakseni maksetaan toi 13 miljoonaa, että se sitten yksikkötuki kasvaa siitä. Peltopuolella sitten on niin kuin luvattu tuonne yhdistettyyn peltokasvipalkkio on vähän korkea tukitaso, että se nyt oli jo ennakoitavissa, että se pinta-ala on siellä suurempi kuin mitä nuo historialliset pinta-alat on, niin se jää niin kuin ehkä sinne 120 paikkeille, taitaa olla se lopullinen tukitaso. Ja sitten tärkkelysperunalla on taas se tilanne, että se pinta-ala on supistunut siellä, niin siellä tuli, kun näihin jokaiseen tukimuotoon on sitten jäsenmaan pitänyt määritellä ylä- ja alaraja sille yksikkötuelle, niin tärkkelysperunnassa tuli sitten tuo yläraja vastaan, että se periaatteessa tuo määräraha 3,7 miljoonaa olisi riittänyt pikkasen yli 650, mutta kun strategiassa on määritelty ylärajaksi 6,5, niin se on se taso, mikä sitten viljelijöille maksetaan. Eli nyt sitten tälle vuodelle, kun ennustetaan, että se pinta-ala kuitenkin pienenee sen viime syksyn sääolojen takia, niin sitten käytännössä tuo tukitaso, niin se on tälle vuodelle tuo 6,5. Mutta että sitten, jos strategiamuutoksella saadaan korotettua tuota yksikkötukea tuleville vuosille, niin sitten tavallaan päästään siinäkin eteen. Mutta sitten ekojärjestelmässä oli niin kuin joitakin muutoksia, osin ennakoituja, osin vähän yllättäviä sitten ehkä johtuen tuosta sääolosuhteista. Ja tässä nyt, jos aloitan tuosta talviaikaisesta kasvipeitteisyydestä, niin siihen oli tavoitepinta-ala 1,4 miljoonaa hehtaaria ja yksikkötukitaso silloin olisi se 50 euroa hehtaarille, mutta viime syksyn säästä johtuen ja varmaan sitten osittain tämän kasvipeitteisyystuen houkuttelemana, niin meillä on poikkeuksellisen suuri kasvipeitteisyysala. Se on pikkasen yli 1,8 milioonaa hehtaaria. Ja se tarkoittaa sitä, että se määräraha, mikä sinne on varattu, niin se riittää tuohon 40 per hehtaari. Elikkä nyt tämä täydentävä haku, mikä oli niin se tietysti vielä pikkasen lisää sitä pinta-alaa, mutta ei se siihen lopputulokseen vaikuta, että kyllä se olisi tuonne 40 euroa mennyt niin kuin muutenkin. Elikkä sinne oli määritelty. Muistaakseni vielä silleen, että sitä niin kuin muutettiin siinä strategiavalmistelu ihan loppumetreillä vaihteluväliä, niin se nyt ainakin sen 23 vuoden osalta näyttää, että 40 on se, mikä niin kuin maksetaan, ja sitten tulevina vuosina niin ratkaisee sitten taas se pinta-ala, että nouseeko se sinne 50 tasoon. Luonnonhoitonurmet oli hyvin tarkkaan sen ennustetun pinta-alan mukaan, eli siellä maksuun menee se 65 euroa hehtaarille,
sitten vastaavasti nuo viherantusnurmet, niin siellä oli se vaihteluväli oli niin kuin 15 euroa tuosta 80. Pinta-ala jäi selvästi pienemmäksi kuin mikä oli tavoite, mutta siellä maksetaan kuitenkin tuo 80, koska sitten tuo kasvipeitteisyys ja monimuotoisuuskasvit vie selvästi enemmän varoja kuin mitä ajateltiin. Eli monimuotoisuuskasveilla, siis maisema- ja riistapellot, tavoitepinta-ala oli 25 000 hehtaaria. Ja niitä auringonkukkapeltoja varmaan oli täälläkin viime vuonna, että tuolla etelässä niitä näki aika yleisesti, niin toteuma oli yli 40 000 hehtaaria. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että kun tässä on vaihteluväliksi määritelty 270-330, niin se 270 on se, mikä niin kuin menee niin kuin maksuun. Ja tietysti tämä kesä nyt sitten kertoo aika paljon siitä tilanteesta, että kasvaako se pinta-ala edelleen vai alkaako se tasaantua. Et sitten varmaan joudutaan niin kuin miettimään, että pitääkö sitä jollakin tavalla rajoittaa sitä pinta-alaa tilatasolla tai muuttaa tuen ehtoja, koska noilla pinta-aloilla, missä se nyt on, niin se alkaa sitten syödä sen perustulotuen tasoa. Eli se suorien tukien 520 miljoonan kokonaisrahoitus ei kasva yhtään mihinkään, vaikka meillä olisi monimuotoisuuspeltoja 100 000 hehtaaria. Se vaan syö sitä perustulotuen yksikkötukea pienemmäksi ja sitten joudutaan niin kuin maksaa niille monimuotoisuuskasveille tuo 270. No ympäristökorvauksessa nyt ei kauheasti mä tähän pysähdy. Että siellä nyt on pieniä muutoksia tapahtunut, mutta että aika pitkälti tämä sitoutuminen oli sillä tasolla, mitä niin kuin ennakoitiinkin pinta-alallisesti. Mutta sitten tällä lohkokohtaisissa toimenpiteissä oli aika paljonkin sitten niin kuin muutoksia. Ja tuosta kiertotalouden edistämisestä mä nyt pystyn sanoa, että mikä se pinta-ala oli, että oliko se lähellä sitä ennakoitua. Mutta tämä oli nyt sen kasvipeitteisyyden osalla ohella toinen, johon sitten tämä täydentävä haku tuli pelastaa viime hetkillä, että täällä oli sitten aika paljon kanssa niitä tiloja, joilta se rasti puuttui tai se järjestelmä oli sen hukannut sitten jossakin vaiheessa. Suojavyöhykkeissä selvästi aiempaa tarkempi rajaaminen ja yksikkötukitason tiputtaminen niin näkyy kyllä lopputuloksessa, että se tippui sieltä reilusta 50 000 hehtaarista niin johonkin 13 000 hehtaariin. Ja se varmaan sen takia niitä sitten on niitä rajauksia tai sitä karttaharjoitusta sitten hallinnon puolella muutettu, että mihin niitä suojavyöhykkeitä voi perustaa tai että tavallaan sitä on niin kuin laajennettu, mutta kyllä voi olla, että tuolla Saaristomeren suunnalla aiheuttaa jossakin vaiheessa keskustelua. Sitten nämä turvepeltojen monivuotiset nurmet, vaikka sitten pyrittiin rakentamaan houkuttelevampi kuin aiemmassa järjestelmässä, niin on se selvästi pienemmäksi pinta-ala jäänyt. Kerääjäkasvit oli aika lähellä sitä ennustettua, mutta sitten taas maanparannuskasvit jäi selvästi pienemmäksi se pinta-ala, mitä ennustettiin. Että sehän oli luonnosvaiheessa vielä siinä strategiassa, että se on kaksivuotinen toimenpide, että 190 olisi maksettu kahtena vuonna, mutta siellä sitten tuli pelkoa, että se pinta-ala niin kun räjähtää tässäkin käsiin, niin sitten se pienennettiin yksivuotiseksi toimenpiteeksi. Ja nyt ainakin viime vuoden pohjalta näyttää, että se pinta-ala ei ole kovin suuri, mutta saattoi olla sitten sitäkin, että siementä ei ollut tarjolla tai tähän ei ollut valmistauduttu. Että tämä vuosi nyt ehkä kertoo tarkemmin, missä tuon osalta mennään. No sitten lyhyesti tämän vuoden tukihausta. Tämä nyt on ihan omaa tulkintaa, enkä tähän saa esittää kritiikkiä, saa esittää niin kuin täydennyksiä, mitä niin kuin hallinnon puolellakin ajatellaan, että mitä sieltä nyt voisi tulla. Mutta että tämä monitorointi on nyt jakanut aika paljon viljelijämielipiteitä, että sitä kuulee aika paljon puolesta ja vastaan. Että on sellainen, että se ärsytyskynnys ylittyy kyllä ihan saman tien, kun se viesti siitä kuvapyynnöstä tulee. Toiset taas sitten niin kuin pitää sitä ihan hyvänäkin, että tavallaan kaikkia valvotaan. Kyllä tässä sitäkin on keskusteltu, että aika moni on sanonut sitä, että
viime syksynä näki sellaisia peltoja niitettävän, joita ei niin kuin olisi voinut kuvitellakaan, että ne on niin kuin enää niin kuin tukijärjestelmän piirissä. Ja tämä monitorointihan tulee sieltä EU-puolelta, eli Mölleri Åke on käynyt täälläkin parinkin kertaan kertomassa, eli se on sitä EU-maatalouspolitiikan niin kuin yhteisiä muutoksia ja koskee kaikkia jäsenmaita, että ei tämä ole mikään kansallinen rakennelma, mutta se niin kuin oma muistikuva tästä on, että tämä niin kuin pitää 25 vuoteen mennessä laajentaa koskee niin kuin kaikkia niitä tukiehtoja, mitä monitoroimalla voidaan valvoa. Ja tarkoittaa sitä, että se siitä viime vuodesta laajenee tänä vuonna ja varmaan sinne sitten sitä laajentumista tulee vielä 25 vuodellekin. Mutta että se viime syksyn niittoharjoitus oli, tai loppukesän niittoharjoitus oli siinä mielessä yksinkertaisempi, että sä sillä valokuvalla osoitit, että sä oot sillä lohkolla tehnyt jotain. Tämä talviaikainen kasvipeitteisyys on nyt sitten siinä mielessä haastavampi, että sun sillä kuvalla pitää osoittaa, että sä et ole tehnyt siellä. Ja sitten jos se pyyntö tulee vähän jälkikäteen, että sä oot sen ehtinyt jo muokata, niin se on aika hankala niin kun osoittaa, että en mä siellä ollut silloin vielä muokkaamassa, kun se oli se tavallaan aikarajaus, että se piti olla kasvipeitteinen. En tiedä, miten tämä nyt tulee menemään ja kuinka paljon tämä aiheuttaa ongelmia sitten ehkä tuolla etelässä vielä, kun siellä on syysviljellä kylvetty perinteisesti aika myöhäänkin syksyllä ja sitten kun tuli aikainen talvi, niin siellä on varmaan semmoisia aika hentojakin oraita ollut, mitkä ei ole kovin vihreitä ollut niin kuin syksyllä, niin sitten aiheuttaa sitä kuvapyyntöjen lisäystä ja sitten toisaalta talvituhoja varmaan on taas kerran niin kuin poikkeuksellisen paljon, niin sitten sieltä ei sitä vihreitä taho löytyä varmaan keväällä. Että tässä niin kuin tulee semmoisia rajavetoja olemaan. No sitten tänä vuonna valvotaan myös viljeltävää kasvia ja sitten näitä nurmipeitteisyyden niittovaatimuksia. Eli se liittyy tuohon seuraavaan kohtaan, eli viljelykiertoon. Eli kun tänä vuonna pitää olla se yksivuotisten kasvien osalta se viljelykierto, 33% niistä viime vuoden kasveista vaihtuu, niin sitten monitoroimalla seurataan myös sitä, että se niin kuin viljelykierto oikeasti toteutuu, että siellä on se kaura, minkä on ilmoittanut, eikä niin kuin joku niin kuin muu kasvi. Ja tämä liittyy nyt sitten taas sitten siihen lohkojen piirtämiseen, että kun siellä seurataan sitä viljeltävää kasvia, niin ne kasvulohkot pitäisi pyrkiä niin kuin piirtämään mahdollisimman tarkasti oikealle paikalle. Tietysti monitoroinnissa, kun se käyttää sitä Sentinel-aineistoa, niin se pikselitarkkuus on siellä niin kuin 10 metriä muistaakseni. Sillä tarkkuudella nyt kuitenkin varmaan pystytään piirtämään, mutta että se niin kuin, tavallaan ne pitäisi mennä niin kuin aika lailla oikeilla kohdilla sitten ne kasvulohkorajat sillä kartalla, kuin sitten mitä niin kuin todellisuudessakin kylvää. Ja sitten näissä nurmipeitteisyyksissä on näitä erilaisia vaatimuksia, eli nyt jos on ilmoitettu satonurmea, niin silloin se niittovelvoite joka vuosi. Niin se on sitten joka vuosi niitettävä, tai siitä sitten tulee aina se kuvapyyntö. Mutta sitten kun on luonnonhoitopeltoa tai kesantoa, tämmöistä niin sanottua niin kuin hömppää, niin sillähän oli taas sitten ympäristöihmisten vaatimusten takia, niin silloin niittovelvoite ainoastaan joka toinen vuosi. Niin nyt sitten sellaiset pellot, jotka on ollut vaikka luonnonhoitopeltoa viime vuonna ja tänä vuonna, niin sitä ei välttämättä viime vuonna tarvinnut niittää. Mutta sitten sen järjestelmä joutuu poimiin sieltä ne pellot, joita ei viime vuonna niitetty, niin sitten se seuraa, että niitetäänkö niitä tänä vuonna. Niin sitten se, niistä jo lohkoista, joita ei ole kumpanakaan vuonna niitetty, niin sitten niistä tulee taas kuvapyyntö sitten siellä niin kuin elokuulla niille viljelijöille, joita tämmöisiä lohkoja sitten sattuu olla. Mutta sitten jos on viime vuonna niitetty, niin vaikka ei tänä vuonna niitä, niin välttämättä ei valokuvapyyntöä tule, mutta että sen rikkakasvitilanteen takiahan se sitten pitää niin kuin niitä. No sitten yksi, mikä varmasti tulee niin kuin ole vaikeaa tänä vuonna, niin on tämä viljelykierto näillä yksivuotisilla kasveilla. Ja sitten kun siellä on tietyt poikkeukset vielä, että se ei koske kaikkia yksivuotisia kasveja,
Mutta lähtökohta on se, että mitä sulla on ollut viime vuonna yksivuotisilla kasveilla pinta-alaa, niin siitä pinta-alasta 33% pitäisi tänä vuonna kasvaa eri kasvia. Ja jos on tullut uusia lohkoja hallintaa, niin niistä katsotaan se edellisen haltijan niin kuin yksivuotiset kasvit viime vuodelta. Että tavallaan se ei pelasta, että sulle tulee uusia peltoja, että niillä sitä ei tarvitse noudattaa, vaan sitten katsotaan sen edellisen viljelijän viljelyä. Ja tästähän oli vuosi sitten vapautus ainoastaan ne joutu noudattamaan tätä, jotka ilmoitti keräjäkasvialaa. Mutta että nyt tämä koskee niin kuin tänä vuonna kaikkia. Ja ensi vuonna voi tilanne olla taas toinen. Mutta tähän tietoon tänä vuonna tämä koskee niin kuin kaikki. Mutta sitten tulee tuossa kohta siihen, että ensi vuonna voi olla toinen. No sitten suulliset vuokrasopimukset on yksi. Eli näitä vuokrasopimuksia ja pellon hallintaa valvotaan. Ja kirjallisissa vuokrasopimuksissahan se on nyt niin kuin helppo osoittaa, että se pelto on sun hallinnassa. Mutta sitten taas suulliset vuokrasopimukset, kun ne on periaatteessa 2 vuotta kerrallaan niin kuin voimassa, että suullinen ei voi olla sen pidempi. Niin jos nyt on jollakin vanhoilla puheilla, että 15-20 vuotta on sitten sopinut, että mä viljelen sitä lohkoa, ja jos siinä nyt sattuu vielä, että on niin kuin omistaja vaihtunut välissä tai tullut kuolinpesä, niin ehkä nyt kannattaisi varmistaa sitten, että tämä on niin kuin ok, että mä viljelen edelleen. Koska sieltä menee se soitto maanomistajalle ja kysytään, että onko tämä pelto niin kuin tämä ja tämä viljelijä hallinnassa ja viljelyssä. Jos se sanoo, että ei ole, niin sitten sä ootkin aika pahassa tilanteessa, koska sun pitäisi osoittaa se, että sulla on se pellon hallinta. Ja jos on suullinen vuokrasopimus, niin se on aika paha. Ja sitten vielä, jos ei ole niin kuin muutamaan vuoteen asiasta puhuttu, niin vielä hankalampi. Koska se tarkoittaa sitten sitä, että se on niin kuin ruksit niiden lohkojen osalta niin kuin kaikille tuille. Sen lisäksi sitten riippuen siitä, että minkälainen osuus se on siitä sun pinta-alasta, että meneekö se sanktiopuolelle, niin sitä tulee sitten sanktiot päälle. Eli sieltä voi tulla todella isoja niin kuin tukiseuraamuksia, mutta mä en osaa sanoa, että onko tämä viime vuonna ollut minkälainen ongelma, että näitä nyt aika jouheesti niin kuin hoidettiin hallinnon puolelta. Mutta että, niin olen ymmärtänyt, että kyllä tästä niin kuin jotain harmia on ollut. Nyökytellään tällä puolen, että ilmeisesti pitää paikkansa. No, luomun myyntikasvivaatimuksessa tämä on mulle vieraampi, mutta että siellä nyt on ehkä se keskeinen, kun aiemmin se myyntikasvivaatimus oli sitoumuskaudelta keskimäärin, nyt se on niin kuin vuosittain. Ja sitten on nämä erilaiset sopimustilanteet, jos tuottaa kotieläintilalle. Ja oliko nyt sitten vielä niin, että jos kotieläintilalla on niin paljon peltoa, että se ei ole kaikki sen kotieläinkorotuksen piirissä. No, ympäristösopimuksia en nyt lähde sen paremmin käymään läpi, mutta onhan tämä nyt tietyllä tavalla semmoinen hallinnollinen episodi, joka olisi niin kuin saanut jäädä välistä. Että tietyllä tavalla on eletty hyvin vapaasti edellinen ohjelmakausi ja on muotoutunut käytännöt, jotka ei ole sitten ihan niin kuin ehkä vastannut sitä niin kuin voimassa olevaa lainsäädäntöä. Lainsäädäntö ei kovin kauheasti ja ehdot muuttunut, mutta että sitten kun tuli kesällä tukihaun jälkeen tämä tulkintaohje, josta ei niin kuin kauheasti tukihaun aikaan puhuttu, niin sitten se tilanne niin kuin käytäntö muuttui niin kuin ihan toiseen laitaan todella tiukaksi. Ja nyt on niin kuin hankalimmassa tilanteessa tulee olemaan ne, joille katselmus tehdään sitten tänä vuonna ja ne pinta-alat pieneneet. Siinä on niin kuin sitten mietittävää niillä viljelijöillä, että miten toimia. Ja noita päivämääriä on ihan valtava määrä tässä uudessa järjestelmässä niin kuin muistettavana riippuen sitten aina siihen, että onko sitoutunut ekojärjestelmään tai ympäristökorvaukseen ja mihin toimenpiteisiin siellä vai meneekö ihan ehdollisuuden mukaan. No sitten, mitä on 25 tulossa, niin on sosiaalinen ehdollisuus ja sitten tämä on mielenkiintoinen tämä byrokratian purkuharjoitus, että tässä niin kuin koko niin kuin tämän CAP-valmistelun ajan niin kuin tietyllä tavalla tunti, että niin kuin päätä hakattiin seinään komission kanssa, että mitään niin kuin järkeä ei niihin ehtoihin saatu tai niin kuin silleen, että ne sopisi sinne käytäntöön ja niin kuin Brysselin pää piti päänsä. Ja nyt sitten eri maissa pikkasen niin kuin raktorimielenosoituksia viljelijöiltä ja vaalit tulossa, niin
1-2 kaikki onkin mahdollista. Ja tavallaan aina moititaan, että Brysselin päätöksenteko on hitaasta, että 5 vuotta valmisteltiin tätä ohjelmakautta, niin nyt nämä muutokset runnotaan läpi reilussa kuukaudessa. Ja sitten voi olla taas se tilanne, että kun vaalit on ohi, niin koko homma unohtuu. Että palataan sitten seuraavien vaalien alle. Mä en tähän sosiaaliseen ehdollisuuteen, kun teillä on nyt Tiia tulossa kestä kertomaan, mutta että mä nyt ehkä sen sanon. Eli tämä sosiaalinen ehdollisuus tulee EU-tasolta. Se tuli sinne CAP-valmistelun niin kuin loppumetreillä, parlamentti halusi tämän. Eli se tiputettiin jo kertaalleen pois. Ministerineuvosto ja komissio tiputti sen muistaakseni sieltä niin kuin listalta pois, mutta se tuli EU-parlamentin ansiosta. Ja se on voimassa olevaa lainsäädäntöä, eli ei tule mitään uutta lainsäädäntöä. Ja siellä on työehtoja koskevia asioita, ja sitten on työntekijöiden turvallisuus ja työvälineiden turvallisuus. Ja tämä on samanlainen kuin ehdollisuus ylipäätään, eli ei, ja niin kuin vanhat täydentävät ehdot, että ei tule niin kuin uutta lainsäädäntöä, mutta että se niin kuin olemassa oleva lainsäädäntö ja sen rikkeet kytketään tukijärjestelmään. Ja se, että mitä tukia tämä koskee, niin on vielä vähän auki, mutta että ainakin kaikkia niitä tukia, missä on EU-rahaa mukana, eli ohjelmaperusteiset korvaukset ja sitten suorat tuet. Ja tämä koskee ainoastaan niitä tiloja, joilla on palkattua työvoimaa. Ja nyt sitten esimerkiksi niin kuin maatalouslomitus niin on niin kuin kysymysmerkki, että onko se tämän piiriin kuuluva vai ei. Mutta että jos joku käy urakoimassa teille ja laskuttaa siitä niin kuin yrittäjänä, että se tuntien perusteella laittaa laskuja, siinä on ALV mukana, niin ne ei kuulu tämän piiriin. Ainoastaan, jos te olette niin kuin palkanmaksajia. Tämä koskee niin kuin niitä tiloja. Ja sitten kun siellä on tämä niin kuin mikä on täydentävissäkin ehdoissa että, ja ehdollisuudessa, että onko se miten vakava se rike, onko se miten laaja, onko se jatkuva, toistuva vai tahallinen, niin sitten se vaikuttaa seuraamusprosenttiin. Ja sitten se, että miten iso tila on kyseessä, kuinka paljon maksetaan tukia, niin se vaikuttaa siihen valvontaseuraamukseen. Eli pienellä tilalla euromääräinen seuraamus on paljon pienempi kuin mitä se on vaikka kovin isolla jollakin nautatilalla, jolle maksetaan sitten niin kuin 6-numeroinen summa tukia, niin siellä se 1% tai 3% niin tarkoittaa ihan jotain muuta kuin mitä se tarkoittaa 10 hehtaarin kasvinviljelytilalla. Ja mä en tiedä, Tiia voi teille kertoa niin kuin sitten tämän nivelakseli esimerkin, mitä me on tuolla käytetty, mutta että esimerkiksi niin kuin sen verran voisi tämä nyt avata, että nivelakseli, jos sitä puuttuu suojat kokonaan, niin se on silloin valvontaseuraamus. Eli siitä tulee jonkinlainen sanktio, ja se nyt voi niin kuin karkeana pääsääntönä sanoa, että varmaan se uuden nivelakselin ostaminen on halvempaa kuin ottaa se valvontaseuraamus. Silloin, jos se valvonta sinne tilalle on sattu. Mutta sitten, jos se on vaan rikki se suojus, että se on niin kuin vaikka laakeri hajalla jommasta kummasta päästä, niin siitä ei niin kuin rahallista seuraamusta vielä tule. No sitten siitä byrokratian purusta, eli komissio teki maaliskuussa, olisiko tästä nyt pari viikkoa, 2-3 viikkoa aikaa, niin teki esityksen niin kuin neuvostolle, ja siellä avattiin nämä niin kuin perusasetukset tästä maatalouspolitiikasta niin kuin tietyiltä osin. Eli ei haluttu avata kaikkea, koska se olisi ollut sitten vähän semmoinen, että se homma olisi voinut niin kuin karata käsistä saman tien, että siellä on niin erilaisia tavoitteita. Mutta kun perusasetukset avataan, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on tämä trilogikäsittely, eli parlamentti, komissio ja ministerineuvosto, niin niiden pitää olla yksimielisiä siitä asiasta. Ja komissio on sen esittänyt, neuvosto on ilmeisesti äärimmäisen pienillä muutoksilla sen nyt viime viikolla hyväksynyt. Aiemmin oli tieto, että parlamentin käsittely olisi ollut ensi viikolla jo, mutta nyt se on ilmeisesti niin kuin huhtikuun lopulla. Ja sen jälkeen, kun se parlamentti on sen käsitellyt, jos se menee niin kuin muutoksitta, niin sit se on niin kuin hyväksytty. Ja sitten tähän liittyy sitten näitä alemman asteen säädöksiä, ohjeistuksia niin edelleen, mitä komissio sitten voi muuttaa vielä kevään aikana.
Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, että osa näistä muutoksista niin voidaan saada voimaa jo tälle vuodelle. Ja nyt sitten tietysti, että meillä nyt ei ole tukihaku vielä auennut, mutta että monessa jäsenmaassa on tukihaku jo menossa, niin ei varmaan kauheasti ole välttämättä niin kuin halukkuutta muuttaa tälle vuodelle ehtoja, mutta vähän sama on meillä, että kun tietojärjestelmiä nyt sitten vipuun rakennetaan ja ylipäätään niin kuin valvontaankin liittyen, niin ei välttämättä nyt tässä vaiheessa niin kuin oikein haluta tämän vuoden hakuun muuttaa. Että todennäköisesti se nyt varmaan on sitten, että 25 vuodelle ne muutokset tulee, mitä tulee, jos tulee. Ja se edellyttää sitten sitä CAP-strategian muuttamista, ja sen aikataulu on siellä kesäkuun alkupuolella, että se hyväksytään kansallisesti ja lähetetään komission käsittelyyn, niin tarkoittaa sitä, että tässä on nyt varmaan niin kuin reilun kuukauden aikana kansallisesti päätettävää, että mitä näistä komission esityksistä otetaan käyttöön. Ja siellä on lähinnä näitä ehdollisuuteen liittyviä muutoksia, eli siellä on noi hyvät maatalouskäytännöt vaikka 6, 7 ja 8, joihin annetaan jäsenmaille lisää joustoa. Sitten siellä annetaan joustoa poikkeuksellisiin sääolosuhteisiin, että ne voidaan huomioida, että ei tarvitse niin kuin välttämättä niin kuin noudattaa niitä tukiehtoja. Ja sitten näkyy komissaarin oma kotimaa ja sitten Etelä-Eurooppa, Italia, Espanja, Portugali tässä, että alle 10 hehtaarin tilat vapautetaan valvonnoista, ehdollisuudesta ja niistä valvontaseuraamuksista. Eli ehdollisuus koskee periaatteessa vain yli 10 hehtaarin tiloja. Ja sitten jossakin Puolassa on hyvin paljon vielä niitä alle 10 hehtaarin tiloja. Italiassa taitaa olla, että niin kuin tilojen keskikoko on 11 hehtaaria. Mutta että siinä on sitten sellainen rajaus kuitenkin, että jos sitoutuu ekojärjestelmään tai ympäristökorvaukseen, niin sitten jos havaitaan näihin liittyvissä valvonnoissa niitä ehdollisuuden rikkeitä, niin ne sitten vaikuttaa kuitenkin sinne ekojärjestelmään ja ympäristökorvauksiin, mutta ei välttämättä siihen niin kuin perustulotuki. Pysyvän nurmen semmoinen viitealan poikkeus tuli esitys komissiolta jo aiemmin. Se oli käytännössä sellainen, että jos tavallaan jäsenmaalla tulee ongelmia sen viitealan kanssa, että joudutaan ennallistamaan pysyviä nurmia, niin voidaan ottaa huomioon se, että kotieläintuotanto tai niin kuin nautapuolen tuotanto on vähentynyt ja nurmen tarve on pienentynyt. Mutta meillä ei ole sen viitealan kanssa ollut vielä mitään ongelmia, niin todennäköisesti siitäkään yksinkertaistamisesta ei ole meille niin kuin hyötyä. Tuottajajärjestöt, eli KOPA, Koseka olisi halunnut poistaa tämän sosiaalisen ehdollisuuden sieltä listalta, josta nyt äsken mainitsin, mutta että kun on tiedossa, että parlamentti ei tule sitä hyväksymään, niin se jätettiin siitä komission esityslistalta pois. Ja sitten tähän liittyy tämmöinen viljelijäkysely ja tämän uuden CAP-mallin arviointi, ja tämä nyt on vielä tämän viikon auki, että voi käydä vastaamassa, jos haluaa. Ja sitten siihen liittyy tämmöinen viljelijän markkina-aseman parantaminen, toimenpidekokonaisuus, joka mun mielestä sitten osittain on esitelty, mutta että siitä pitäisi tulla komissiolta tarkempaa. Mutta se vähän liittyy tämmöiseen niin kuin dashboard-ajatteluun, että löytyy niin kuin komission nettisivuilta ajantasasta tietoa panoshinnoista ja muista, vähän samaan tapaan kuin tuottajahinnoista sieltä löytyy, että mikä on niin kuin markkinatilanne maidolla tai naudanlihalla, niin semmoisia esityksiä sinne komission sivulle päivitetään säännöllisesti. Ja tuossa on nyt ne gaikit, eli tämä yksinkertaistaminen koskee vähimmäismaanpeitettä, viljelykiertoa ja tuottamatonta alaa. Ja nyt jos ajatellaan, että mikä näissä on tilanne Suomen osalta, niin tämä tuottamaton ala koskee meillä 3 maakuntaa metsäisyyspoikkeuksen takia, ja se on Uusimaa, Varsinais-Suomi ja Ahvenanmaa. Eli tämä yksinkertaistaminen, jos otetaan ei oteta käyttöön meillä, niin se ei muuta teillä mitään. Ja sitten tämä vähimmäismaanpeite ehdollisuudessa, niin se oli se 33% pinta-alasta. Pitää olla kevennetysti muokattua tai kasipeitteistä niin kuin talvikaudella, että koko tilan peltopinta-alaa ei saa kyntää. Ja mä nyt olettaisin, että tämä ei niin kuin kauhean iso ongelma ole meillä.
Et sitten vielä sen päälle, kun on ekojärjestelmässä se kasipeitteisyystuki. Et jos tätä lähdetään muuttaa, niin ei se kauheasti meillä muuta tilannetta. Ainut on tämä viljelykierto, että siinä nyt sitten on varmaan niin kuin mietittävä, että mitä hallitusohjelman kirjaus aktiivituotantoon kohdentamisesta tarkoittaa, että onko tämä niin kuin nykyinen viljelykiertovaatimus ok, vai pitääkö sitten rakentaa rinnalle niin kuin vaihtoehto. Ja se tuottamaton ala, jos se oletaan käyttöön, niin sitä voidaan luopua. Se näissä kolmessa maakunnassa tarkoittaa sitä, että siellä on 4% pitänyt olla kesantoa. Sitä on ollut 28 000 hehtaaria viime vuonna, ja siitä kahdesta, siellä oli poikkeus, että se viime vuonna siellä sai viljellä, niin sitä 28 000 hehtaarista 10 000 hehtaaria oli satokasvilla, ja sitä 10 000 hehtaarista noin 5 000 hehtaaria oli yksivuotisia kasveja. Eli se ei niissäkään maakunnissa auta kovin paljon tai muuta tilannetta, kun se on pääsääntöisesti kesantoa, mitä sinne on niin kuin ilmoitettu. Että ne on niin kuin vanhoja kesantopeltoja, että ei niitä oteta viljelyyn. Mutta että jos siitä luovutaan, niin sitten pitää rakentaa korvaava toimenpide ekojärjestelmää. Eli ekojärjestelmään pitäisi lisätä rahaa, ottaa sieltä perustulotuesta pois ja sitten laajentaa luonnonhoitopellon tai jonkun, niin kuin laajentaa tai parantaa luonnonhoitopellon tukiehtoja tai sitten rakentaa joku uusi toimenpide, mikä ohjaa peltoa pois aktiiviviljelystä. Ei ihan mene niin kuin hallitusohjelman kirjauksen kanssa niin kuin yksi yhteen ja sitten leikkaa kuitenkin kaikilta pois. Ja kun se pitää rakentaa koko maassa, niin en ehkä usko, että tämä niin kuin meillä toteutuu. No sitten se kasvipeitteisyys, niin siellä nyt on vaan se 33%, mikä meillä on niin kuin CAP-strategiassa, niin sehän ei ole perusasetuksissa tai lainsäädännössä tälläkään hetkellä, vaan se on niin kuin komission vaatimus. Ja jos siellä nyt sitten muutetaan vaan sitä niin kuin herkkien jaksojen määrittelyä, niin se ei välttämättä muuta sitä 33% mihinkään. Että se on niin kuin olennaista on meillä se, että mitä se komissio vaatii, että mikä se niin kuin minimiosuus on. Ja ei ollut kauheasti apua siitä. No sitten on tämä viljelykierto. Niin tavallaan tämä kaksi ehtoa, mitä tällä hetkellä on, eli se yksivuotinen viljelykierto, että 33% yksivuotisista kasveista pitää vaihtua vuosittain. Ja sitten siellä oli se nelivuotinen viljelykierto, että neljän vuoden aikana jokaisella yksivuotista kasvia viljeltävällä lohkolla pitää olla ollut vähintään 2 kasvia. Ja sen nelivuotisen kierron osalta ensimmäinen tarkasteluvuosi on 25, eli se on niin kuin vuoden päästä. Niin joko me pysytään tässä, ja sitten vaihtoehtona on se, että meillä on tämä nykyjärjestelmä, ja rakennetaan rinnalle toinen järjestelmä, joka on käytännössä se edellisen ohjelmakauden viljelyn monipuolistaminen. Ja sitten viljelijä saisi valita, että kumpaa hän noudattaa. Eli edellinen oli se, että etelässä AB-alueella oli 2 tai 3 kasvin vaatimus riippuen siitä, että mikä on tilan pinta-ala. Ja jos oli 2 kasvin vaatimus, niin sitä ensisijaista kasvia sai olla enintään 75% ja toissijaista 25%. 3 kasvilla oli 75%, 20% ja 5% oli ne niin kuin rajat. Eli sitä katsotaan niin kuin tilatasolla, ei lohkotasolla. Ja pohjoisen puolella oli se 70, oli tavallaan siellä oli se vapautus siitä 3 kasvista, että oli vain 2 kasvin vaatimus. Ja sitten oli se tilanne, että ensisijasta sai olla enintään 75 ja toissijasta enintään 25. Ja sitten jos oli nurmea yli 75, niin sittenhän oli niin kuin blokattu kasvipeitteisyystuen ulkopuolella. Että siellä oli tavallaan tämmöiset ehdot, että tietyllä tavalla se tarkoittaa sitten, että nämä olisi ne vaihtoehdot, joiden välillä voisin valita. Ja nyt sitten se kysymys on, että jos hallitusohjelmassa lukee, että tuet kohdennetaan aktiivituotantoon, niin onko näissä eroa vai onko jompikumpi näistä vaihtoehdosta sellainen, että se niin kuin kohdentaa paremmin aktiiviviljelyä. Koska sen mä tiedän, että tämä nykyinen vaatimus niin tulee aiheuttaa niin kuin kyllä aika monella niin kuin osa-aikaisella viljelijällä niin kuin pikkasen miettimistä sen viljelykierron suhteen. Ja ylipäätään semmoisella niin kuin ehkä alle 50 hehtaarin tilalla, jossa sitten ehkä niin kuin joku viljanviljelykin niin mietitään, että saadaan niitä täysiä rekkoja täyteen, että on niin kuin yhtä kasvia tietty määrä.
mutta sitten taas, jos on semmoinen niin kuin plus miinus 100 hehtaarin tila, niin olettaisin, että siellä sitä viljelykiertoa niin kuin on jo luonnostaan sen verran, että tämä niin kuin nykyinenkään ei pitäisi aiheuttaa ongelmia. Mutta se on se, mistä varmaan niin kun käydään eniten keskustelua. Ja tuon alle 10 hehtaarin tilat mä tuossa jo oikeastaan mainitsinkin. Eli täällä on niin kun mahdollista sitten niin kun pitää valvontaseuraamuksista vapautua näillä alle 10 hehtaarin tiloilla. Ja näissäkin oli mun ymmärtääkseni, että niitä osittain voitaisiin ottaa käyttöön näitä aiempia niin jo tänä vuonna. No sitten yksi, mikä varmasti teitä kiinnostaa, niin on nämä korvauskelvottomat pellot ja niiden saaminen korvauskelpoisuuden piiriin. Eli siitäkin oli hallitusohjelmassa kirjaus, että se, että tavallaan tämä niin kuin tämänhetkinen vapaakauppa, eli viljelijä ja maanomistaja voi keskenään sopia siitä korvauskelpoisuuden siirrosta, joka myös sitten tarkoittaa sitä, että sillä niin kuin jonkinlainen hintalappu on varmaan syntynyt. Niin se niin kuin tulee tämän vuoden jälkeen päättymään. Eli niitä voi vielä tämän vuoden tehdä, mutta että se siirtyy se korvauskelpoisuuden tavallaan niin kuin siirrot takaisin hallinnolle ensi vuonna. Mutta että ei hallinnolla ole mitään resursseja tai mahdollisuutta niin kuin rakentaa tähän erillistä rekisteriä, eli tämä valtion taloustilanne näkyy siinä, eikä ole kovin kauheasti niin kuin anneta resursseja siihen, että heille, että he niin kuin näitä pystyy niin kuin kovin hallinnollisesti tekemään. Eli tällä niin kuin haetaan hallinnollisesti mahdollisimman edullista ja yksinkertaista vaihtoehtoa. Niin todennäköisesti on joku sellainen, tai sanotaanko nyt vielä sitten, että tästä otetaan niin kuin päältä pois ne, mitä niin kuin lainsäädännössä on jo viime vuonna määritelty, että missä tapauksissa korvauskelpoisuuden voi saada. Ja sen jälkeen, mitä jää jaettavaa, niin se jaetaan sitten näille niin sanotuille jonotuslistan jälkeen raivatuille alueille. Eli sieltä otetaan ensin nämä tilusjärjestelyt pois, sitten on ne pienten alojen lisäämiset siihen korvauskelpoisuuden lohkoon, jotka oli enintään 5% lohkon pinta-alasta, ja oliko se 50 aaria se raja, että tavallaan kumpikin pitää täyttyä, ja sen piti parantaa sitä lohkon niin kuin viljelykelpoisuutta, että sen lohkon muoto piti parantua. Ja sitten kun on niitä korvauskelpoisuuden palauttamisiakin, eli nyt jos on vaikka viime vuonna valvonnoissa sarkaajissa ollut liian korkeita pusikkoja ja on korvauskelpoisuus otettu siltä osin pois, niin nyt sen jälkeen kun se on raivattu ja kunnostettu ne sarkaajien alueet, niin niille voidaan palauttaa se korvauskelpoisuus. Niin tavallaan tämän jälkeen, mitä jää jaettavaa ELY-keskuksen sisällä, eli tämä tapahtuu ELY-keskuksittain, niin se voidaan sitten palauttaa näille niin kuin, tai siirtää näille niin sanotulle raivioille. Ja siellä lähdetään sieltä niin kuin vanhimmasta päästä, eli ne, mitä on silloin 2005 ilmoitettu, niin ne on niin kuin listalla ensimmäisenä. Ja siellä nyt sitten katsotaan vielä se paikkatieto, että se on niin kuin ollut viljelyssä. Ja tätä pinta-alaa on paljon, että se on lähemmäs 80 000 hehtaaria ja vaihtelee elyittää hyvin paljon. Että Pohjois-Pohjanmaalla taitaa olla kaikkea eniten sitten tulee Pohjois-Savo, mutta että kyllä se tuolla etelässäkin on kuitenkin, puhutaan Etelä-Suomenkin ELY-keskuksista, niin tuhansista hehtaareista per ELY, mutta että sitten joku Uusimaa voin kuvitella, että jos siellä jää rakentamisen alle, niin siellä varmaan niin kuin siirtyy nopeammin kuin sitten mitä täällä pohjoisessa. No sitten muutama sana siitä kapista 27 vuoden jälkeen. Eli tässähän nyt mäkin on periaatteessa, mulla ei kauheasti Brysselin reissuja ole, mutta mä oon viime vuonna käynyt muutamassa seminaarissa ja tänä vuonnakin olen käynyt niin kuin seminaarissa liittyen siihen, että mitä niin kuin kaavaillaan maatalouspolitiikkaan sitten seuraavalla ohjelmakaudella. Ja periaatteessahan ohjelmakausi alkaa 28, päättyy 34. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin, että tätä ohjelmakautta valmisteltiin 5 vuotta siitä kun komissio toi sen lainsäädäntöesityksensä tai tiedonantonsa, niin nyt on jo alle 5 vuotta tuohon ohjelmakauden alkuun, ja jos tilanne on se, että kun nyt on parlamenttivaalit
uusi komissio pitäisi aloittaa marraskuun alussa, niin se on 25, kun tulee komissiolta esitys siitä seuraavan kauden maatalouspolitiikan sisällöstä. Niin tarkoittaa sitä, että ei tämä 28 ole valmis. 29 se voi olla jo, riippuen varmaan sitten siitä, että miten paljon tätä niin kuin nykyistä sisältöä aiotaan niin kuin räjäyttää, että onko se niin kuin evoluutio vai revoluutio. Ja mä itse veikkaisin kuitenkin, että se on niin kuin kehitystä tästä niin kuin nykypohjalta, että ei niin kuin laiteta koko hommaa uusiksi, niin se on yksi tai kaksi vuotta varmaan, mitä niin kuin on siirtymäkautta, ja tarkoittaa, että 28kin mennään varmaan niin kuin pääsääntöisesti näillä ehdoilla, mitä tällä hetkellä on niin kuin voimassa. Ja vaalithan tietysti vaikuttaa komission kokoonpanoon, tai niin kuin, anteeksi, vaalit vaikuttaa parlamentin kokoonpanoon, parlamentin kokoonpano kuitenkin, ja sitten tietysti mitä nyt on kansallisia vaaleja tässä ollut, niin vaikuttaa komission kokoonpanoon, ja se vaikuttaa tietysti sitten myös vähän siihen komission niin kuin poliittiseen linjaan. Et vielä on vähän vaikea sanoa, että mitä sieltä niin kuin tuutista on tulossa ulos. Et siinä mielessä tämä demokratiassa nämä vaalit tämmöisessä toimintaympäristössä tai maailmanjärjestyksessä, mitä meillä tällä hetkellä on, niin kyllä ne on niin kuin kokonaisuutena aika olennainen osa, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Ja tietysti sitten yksi on se toi itälaajeneminen, että mitä siellä tapahtuu ja millä aikataululla, että onko Ukraina ensi vuosikymmenellä itsenäinen valtio ja onko se EU-jäsen, niin on yksi aika iso tekijä tässä maatalouspolitiikan sisällöstä ja myös sitten siinä, että miten se raha jakautuu jäsenmaiden välillä. Ja me on tässä yritetty olla aktiivisesti mukana. On reissattu Brysselissä, oltu seminaareissa, käyty komissiossa tapaamassa niitä keskeisiä henkilöitä, jotka sitä niin kuin pohjalainsäädäntöä kirjoittaa. On pyritty saamaan niitä myös käymään Suomessa. Mutta kyllä tämä aika pitkälti sanoisi, että tässä vaiheessa on niin kuin virkamiesvetosta, että kyllä tämä niin kuin nykyinen maatalouskomissaari on ollut hyvin niin kuin näkymätön tässä kokonaisuudessa. Että ei se niin kuin, hän ei tuntuu, että ei hän ole näiden asioiden päällä ollut. Ja se siellä on niin kuin rahoitus on se keskeinen elementti, että mikä on se EU-rahoitus, mutta myös sitten, että mikä on kansallinen rahoitus. Tuossa alussa sanoin, että se on hyvin vakaasti ollut se noin 1 miljardi euroa, mikä on ollut kansallinen rahoitus, niin se on ollut kaikkein korkeimmillaan 2007-2013. Sitten 2014-2020 se oli pienempi ja edelleen se kansallinen rahoitus pikkasen pieneni tälle kaudelle, mutta sitten EU-rahoitus on pikkasen korkeampi osittain sen koronaelpymisen takia, jotka sitten on kuitenkin käytetty ne rahat, niin tässä on niin, kuin niin monta muuttuvaa tekijää, että vielä on niin kuin vaikea sanoa niin kuin mitään, mutta kyllä se niin kuin raha ja sitten se, eli budjetti, niin sanottu MFF, ja sitten siihen liittyvät keskeiset niin kuin teemat, eli yleensä sieltä budjetista tulee sitten maatalouspolitiikkaankin joku yksi tai kaksi niin kuin teemaa, mikä sitten pitää ottaa sisällössä huomioon. Mutta mä nyt otan tähän loppuun yhden kalvon Ukrainasta. Meillä on selvitys Simonkadullakin pyydetty tuosta, että minkä näköistä se niin kuin maataloustuotanto Ukrainassa on, ja tässä on niin kuin sitten on lukee PTT, Reinu Eko, niillä on lähdössä yhteinen hankekin liikkeelle siitä maatalouspolitiikan uudistuksesta, ja tietysti tämä on yksi osa heidänkin analyysiä sitten, että mitä tämä laajentuminen tarkoittaa, mutta siellähän ei ole pelkästään Ukrainaa, että siellä on niin kuin Pohjois-Makedoniaa, Moldova voi tulla listalle ja sitten niin edelleen, eli tässä on aika isosta niin kuin poliittisesta murroksesta kyse, ja hyvin tiedostetaan Brysselin päässä, että minkälainen haaste tämä tulee niin kuin olemaan niin kuin unionille, mutta ei tässä nykyisessä poliittisessa viitekehyksessä ei niin kuin kovin paljon niin kuin ole mahdollisuuksia, että tämän osalta on toisaalta tämä on niin kuin mahdollisuus, mutta toisaalta myös vähänkin pakko, että tästä on niin kuin pakko mennä tämän asian kanssa eteenpäin. Mutta Ukrainan maatalous, niin tietysti siellä on nyt
Venäjän miehittämää aluetta paljon siitä maatalousmaastakin, mutta että jos se otetaan mukaan, niin sitä maatalousmaata on kaikkiaan vähän vajaa 40 miljoonaa hehtaaria. Suomessa on peltoa 2,27 miljoonaa hehtaaria. Ei se nyt ihan niin kuin 20 kertaa ole, mutta se kerroin on nyt kuitenkin yli 15. Et siitä nyt ihan peltoa on joku 31-32 miljoonaa hehtaaria. Ja heillähän vientituote on kuitenkin hyvin pitkälti, että se on vehnä, maissi, ohra ja sitten auringonkukka. Sitten rapsin osaltakin se on niin kuin paljon pienemmässä niin kuin mittakaavassa. Mutta se on pitkälti sitä niin kuin peltopuolen tuotantoa ja siipikarjan lihaa, siellä on vientiä vähän, mutta että Puolahan on esimerkiksi niin kuin siipikarjan lihassa niin kuin taitaa olla suurin tuottaja tällä hetkellä EU:ssa. Ja se peltopinta-ala on sellainen, että se niin kuin on ihan merkittävä lisää, että se on niin kuin, saa laittaa Saksan ja Ranskan niin kuin rinnakkain, niin ne on niin kuin periaatteessa vähän niin kuin vertailukelpoisia sen peltopinta-alan osalta. Mutta sitten kun tullaan sianlihan tuotantoon, naudanlihan tuotantoon ja maidon tuotantoon, niin ei se enää olekaan niin kuin siinä mielessä mikään suurvalta. Et ne on omavaraisia niiden tuotteiden osalta, mutta ei niitä niin kuin vientiin riitä. Ja tuossa on nyt sitä maidon tuotannosta lukuja. Keskituotos ei ole kuin joku 5000 kiloa ja kokonaismaitotuotanto 8,7 miljardia kiloa keskimäärin ollut 2019-2023. Ja Suomessa on se noin 2,1-2,2 miljardia. Eli vaikka lehmiä nyt on lähes 1,5 miljoonaa, kun meillä on 230 000, niin ei se maidon tuotanto ole kuin noin 4-kertainen. Kyllä siinä niin kuin suhteessa ollaan, meidän kilpailukyky on niin kuin aika paljon parempi, eikä nyt tarvitse niin kuin pelätä, että ukrainalainen niin kuin maito tulee markkinoille tänne, mutta että tietysti sen viljan osalta heidän kilpailukykynsä on niin kuin eri luokkaa kuin mitä se meillä on, mutta se on osittain perustunut siihen halpaan venäläiseen energiaan ja lannoitteisiin. Ja sekin tilanne on nyt sitten tietysti vähän erilainen siellä. Mutta sen mä opin tuossa, kun Kopalla oli tätä laajentumista käsittelevä seminaari, niin siellä oli Ukrainastakin viljelijäjärjestöjen edustaja, niin kun edellisessä tämän ohjelmakauden uudistuksessa paljon puhuttiin siitä, että onko niinku tukikattoja, pitääkö tukea kohdentaa pienille ja keskisuurille tiloille, ja meilläkin on nyt tämä niin sanottu uudelleenjakotuki pakollisena täällä suorissa tuissa, jossa raja on se 50 hehtaaria, että sitä maksetaan niin kuin 50 hehtaaria asti kaikille tiloille, että se on niin kuin meillä se pieni ja keskisuuri määritelmä, niin arvatkaas mikä on, niin kuin Ukraina edustaja sanoi, että heillä on niin kuin ihan ok, että EU-maatalouspolitiikassa tuet kohdennetaan pienille ja keskisuurille tiloille, niin osaatteko arvioida, mikä on Ukrainassa pientilan määritelmä? Täältä heitettiin, että 200 hehtaaria, se on jo, anteeksi. No joo, se menee vähän jo ylitte, että siinä varmaan on sitten ne keskikokoisetkin, mutta tässä on niin kuin aikanaan kävi Ranskassa, niin siellä puhuttiin 400 hehtaarin viljatiloista, että ne on hobbyfarmereita, mutta Ukrainassa niin tosiaan 1000 hehtaaria on se raja, että se on pientila. Keskikokoiset on sitten vähän siitä niin kuin ylöspäin. Elikkä se, ja sitten taisi olla vielä niin, että oliko 3/4 peltopinta-alasta niillä yli 1000 hehtaarin tiloista. Eli se on niin kuin hyvin voimakkaasti jakautunut, että siellä on niin kuin ihan sitä omavaraisviljelyä, sitten on tämmöisiä niin kuin perhetiloja ja sitten on näitä niin kuin suuryrityksiä. Ja jos nämä niin kuin kuulostaa meidän niin kuin mittakaavassa, että nämä on niin kuin isoja tiloja, niin voitte kuvitella, mitä etelä-eurooppalaisetkin ajattelee, tai ranskalaiset ja saksalaiset, että ei se niin kuin helppo paikka heillekään ole, että jos ollaan niin kuin samassa unionissa. Justiin pohdittiin semmoista asiaa, että tai tavallaan kun Puola liittyy EU, niin miten se on muuttunut? Onko sinulla tarjempaa tietoa? No mulla ei nyt ole sitä Puolasta sen tarkemmin tietoa, että onhan se yksi... olikohan se nyt, että joku sanoi siellä samassa seminaarissa, että se Puolan keskikoko olisi 8 hehtaaria tällä hetkellä.
mutta että sielläkin on hyvin niin kuin varmaan polarisoitunut, koska siellä on niitä isoja tiloja ja ei ne sillä 8 hehtaarilla, niin jos ne on kuitenkin kasvanut siinä siipikarjan lihassa niin kuin suurimmaksi maaksi EU:ssa ja niin kuin Tanskastakin viedään porsaita niin kuin merkittävässä mittakaavassa Puolaan niin kuin kasvatettavaksi lihasijoiksi, niin kyllä siellä niitä isoja, todella isojakin yksiköitä täytyy silloin löytyä. Kiitoksia.